Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on nyt ollut mielenkiintoinen kehitys, kun olette nähdyt, jotka olette katsoneet tai olette seuranneet, niin tosiaan parhaimmillaan on ollut Trumpilla 100 000 ihmistä kuulemassa hänen tilaisuuksissaan ja kymmeniä tuhansia yleensä, kun Trump puhuu. Ja tosiaan hänen videotaan, kuinka pelastetaan lastemme tulevaisuus tai lapsemme, niin sitä on nyt 84 miljoonaa ihmistä jo katsonut. Siis melkein kaikki tietysti pääasiassa Amerikassa. Niin kyllähän se kertoo Trumpilla olevan melkoinen suosio, koska ei nämä epädemokraatit niitä halua Trumpin juttuja katsoa, eikä niitä näytetä näiden epädemokraattien medioissa, eli valtamedioissa Yhdysvalloissa. Mutta Trumpilla on tosiaan keino tavoittaa ihmisiä valtavia määriä. Kun sen sijaan nämä valtamediat, joita Suomikin sitten, Suomen media seuraa, niin niiden katsojaluvut ovat loppujen lopuksi aika pieniä verrattuna näihin lukuihin, mitä nyt tässä äsken puhuttiin. Ja nyt kun on rakennettu tällainen muka kauhea innostus Harrisin ympärille ja tämmöistä Suomen media hehkuttaa ja Amerikan valtamedia, niin kyllä se pikkusen alkanut jo vähän innostus laantua. Nimittäin tilanne on se, että Harrisin jos otetaan vastustajat ja kannattajat, niin hänellä oli siis tässä joku aika sitten 35% ennen kuin hän mihinkään presidenttiomaan meni. Eli sen verran oli sitten näissä tutkimuksissa siis kannatusta. Pahimmillaan se oli vain 24%, mutta kuitenkin. Nyt sitten korkein mitattu, siis tämmöinen favorable, eli suosimmuus, oli 43, mutta sitten nämä loput luvut oli myöskin häntä vastaan. Eli toisin sanoen, näissä luvuissa ilmeisesti, mitä nyt sitten vertailin tuossa, niin Trump on jopa suositumpi kuin Harris. Eli siis tämä koko kampanja, se että Harris olisi niin suuri suosikki amerikkalaisille, niin se ei näytä nyt ihan pitävän paikkaansa. Ja se mikä on mielenkiintoista, niin kun Harris on pitänyt nyt näitä vaalitilaisuuksia, se on sama Hillaryinkin kohdalla, niin tämä media ei kuvaa sitä koko joukkoa. Kun Trump puhuu, niin jos nämä valtamedia kuvaa, niin he kuvaa suppeita joukkoa, ettei näkyisi, miten valtava joukko Trumpilla on siellä kannattajia. Ja nyt taas aikana Hillaryn, nyt sitten tämän Harrisin kohdalla tilanne on se, että siellä pyritään tekemään niin, että tämä joukko näyttäisi mahdollisimman suurelta. Mutta kun sitten siellä muut kuvanneet sitä joukkoa, niin se on ollut 200-300, siis muutama sata ihmistä paikalla. Ja yhdessä tämmöisessä, mikä pitäisi olla hänen suosikkialuettaan, niin sinne tuli 63 ihmistä vaan hänen vaalitilaisuuteensa. Että ei näyttäisi siltä, että se nyt niin kauhean suurta innostusta hän on saanut aikaiseksi. Pitää muistaa, että tämmöinen äänestysuskollisuus tekee sen, että demokraatit pääsääntöisesti on ihan sama, kuka heillä on ehdokkaana, niin häntä äänestää. Tosin Bidenin kohdalla alkoi jo romahtaa kaikki, mutta että ne olisi jäänyt monet jääneet kotiin ja eivät olleet enää innostuneita ollenkaan Bidenista. Mutta se kuitenkin se tosiasia on, että amerikkalaiset miettivät, ei tämmöisiä juttuja, jotain aborttikysymyksiä tai mitä nyt tämä Harris tässä nyt esittää, vaan niitä asioita, joita on talous, laiton maahanmuutto, josta Harris oli vastuussa, siis se on täysin epäonnistunut, vaikka väittävät, että hän on vastuussa, mutta kaikki olette nähneet, jos olette viittinyt katsoa, kuinka Biden antoi koko rajan huolehtimiseen Harrisin vastuulla, koska
varapresidentille ei ole selkeästi tehtäviä annettu, vaan ne antaa presidentti. Jotenka se ainut tehtävä, mikä hän konkreettisesti on saanut, rajan valvonta, niin sen hän epäonnistui surkeasti. Eli laiton maahanmuutto on jatkunut. Ulkopolitiikan surkeuden me tiedämme ja niin edespäin. Eli monet puhuvat, että tämmöinen honeymoon vaihe olisi Harrisilta nyt sitten sivutettu. Mutta oli niin tai näin, niin tietysti tästä tulee hyvin mielenkiintoinen tästä vaalikampanjasta. Ja nyt siis esimerkiksi Suomen mediassa ei ole tämän väänsin puheita annettu ulos, mutta jos niitä seuraa, niin ne on tosi hyviä. Hänellä on energiaa niin kuin Trumpillakin on. Mutta tämä Vance on semmoinen vähän niin kuin hienostuneempi puhuja omalla tavallaan. Hän on omanlaisensa. Ja hänen innostuksensa on niin kuin, se niin kuin menee joukkoihin niin kuin Trumpinkin. Siis se on ihan aitoa innostusta ihmisillä, jotka seuraavat ja ovat siellä Trumpin. Ne ovat ihan hurmioituneet. Siis Trumpilla on karismaa. Tämä on turha kieltää. Tietysti ne, jotka ei Trumpista tykkää, niin heitä vaan ärsyttää, jos Trump puhuu hyvin tai saa ihmiset innostumaan ja näin poispäin. Mutta tämä nyt on oma juttunsa, mutta että näin väliaikatietona, niin totuus nyt näyttäisi ainakin ihan toisenlaiselta, mitä media antaa käsitystä, miten Harrisiin nyt on mukaan innostuttu. Ja se, että mitä puhutaan piensijoittajia, uusien lahjoittajien, eihän niitä kukaan tarkasta. Siis sehän voi puhua ihan mitä he huvittaa, ei kukaan tarkasta sitä, mitä he puhuvat, että pitääkö se paikkansa. Mutta joka tapauksessa niin vaalikampanja nyt käynnistynyt tavallaan sikäli aivan nurinkurista, että eihän Harris ole vielä edes presidenttiehdokas. Ja jo häntä presidenttiehdokkaana pidetään ja tietysti tämä varapresidenttikysymyskin on sitten mielenkiintoinen, miten siinä käy. Mutta edelleenkin tosiaan, kun on tehty kyselyjä näiltä, jotka kannattaa Harrisia ja sanoo, että on hieno nainen ja hienoa politiikkaa ja näin poispäin, niin sitten kun niitä on kysytty, että niin siis mitä politiikkaa se Harris sitten on harjoittanut, mikä on niin hienoa, niin ei näistä ihmisistä kukaan osaa sanoa yhtään mitään. He vaan sitten kysyvät, että niin, että kai se nyt jotain on hoitanut hyvin. Siis ajatelkaa, miten nurinkurinen. Eli merittejä ei ole oikeasti ollenkaan. Se, että hän on ollut siis syyttäjänä ja sitten Kaliforniassa oikeusministerinä, niin sehän vaan tarkoittaa sitä, että hän on nuoleskellut niitä esimiehiä ja hän vielä teki sen niin, että hänellä on tosi huono maine, koska nämä African American mustat sanovat, että hän teki heidän kustannuksellaan. Hän hankki näille mustille, ei valkoisille, vaan mustille hyvin pitkiä tuomioita mitättömistä rikoksista ja toimi siis ihan heidän mielestään väärämielisesti. Ja sitten on myöskin tämmöinen kampanja mustien keskuudessa levinnyt, että havalehteleva Harris, nimittäin Harrishan ei ole musta. Hän ei ole African American, vaan hän on siis intialaisen ja jamaikalaisen vanhempien lapsi. Ei hän ole millään lailla musta. Se on aivan älytön väittää sellaista. Ja nyt hän juuri kuitenkin niin esittää ja Suomessakin juuri esitetään tämän suuntaista. Mutta sanotaan, että valheella on lyhyet jäljet ja se on niin mielenkiintoista, että Harris on jäänyt niin selkeistä valheista kiinni, että hän valehteli, että Biden on hyvässä kunnossa. Aivan 100% hänen on täytynyt tietää, että Biden ei ole hyvässä kunnossa. Ja muutenkin sieltä löytyy iso joukko valheita. Ja sitten ajatelkaa, kun häneltä kysyttiin, olette nähneet varmaan sen videoklipsin, että hänhän on niin kuin koko senaatin niin kuin liberaalein tai siis amerikkalaistaan äärivasemmistolaisin. Ja hän hymyilee ja on tyytyväinen. Hän katsoo, että se on hänen asemansa.
niin haluaako amerikkalaiset, tai haluatteko te, että Amerikkaa johtaa joku ääriradikaali? Eikö nämä Ylen Day, Vogue, Cancel-jutut ole jo riittävästi? Mutta palataan näihinkin asioihin. Kiitos teille. Tilatkaa kanava, kommentoikaa. Yläpeukkua voi näyttää ja levittäkää tätäkin videota. Kiitos oikein paljon. Hei hei!